Ootko huomannut, että vastaleikattu nurmikko tuoksuu aika hyvältä? Mä kerron sulle nyt syyn tähän hyvään tuoksuun. Nurmikon leikkaamisen jälkeen ilmassa leijuvat hajuaineet ovat vihreiden kasvinen osien haihtuvia yhdisteitä. Näitä haihtuvia yhdisteitä pidetään hyvän hajuisena, koska ne tuo mieleen ruuan. Samanlaisia hajuaineita vapautuu myös vihanneksista ja hedelmistä. Ootko muuten leikannut nurmikon jo tänä kesänä?